Hei, morjesta vaan kaikille jälleen pitkästä aikaa. Viime videojulkaisusta onkin vierähtänyt jo varmaan 4 kuukautta. Ja pahoittelut tosiaan siitä kaikille. Ja tällä hetkellä kun tätä videota mä kuvaan ja julkaisen tämän videon, niin mun tallissa todellakin näyttää juurikin tältä. Ja sen takia videon nimi onkin Tallipäivitys 221. Ja tosiaan, oon viime videojulkaisun jälkeen hieman kuvaillut lisää tätä Ford Fiesta-projektia ja auto on myös edistynyt niistä päivistä aika hyvin, mutta nyt viime aikoina en oo kerennyt kyllä yhtään niitä videoita sitten latailemaan saatikka editoimaan, että mulla on kyllä sisältöä valmiiksi kuvattuna, mutta en oo kerennyt sitten niitä julkaisemaan. Ja tosiaan pääsyy siihen on yksinkertaisesti vaan todella paljon olevat muut kiireet. Ja yksi iso syy on tosiaan se, että koulussa nyt on ollut todella paljon kiireitä, että mä tosiaan teen kolmoistutkinto, että autopuoli ja lukio. Ja on ollut noita YO-kirjoituksia sun muuta juttua sitten koulusta päin, niin ei ole sen takia kerännyt näitä sitten julkaista ja editoida, mutta eiköhän tästä pikkuhiljaa, nyt alkaa olemaan pikkuhiljaa koulukäytönä, niin päästä taas jatkamaan näitä projekteja jonkun verran. Ja tosiaan Fiesta on siis vielä jonkun verran kesken, mulla on tästä siis videoita kuvattuna, niitä mä alan pikkuhiljaa editoimaan ja julkaisemaan YouTubeen, ja tästä saisi sitten pikkasen muu vielä kuvailla lisää videoita ja niitä julkaista. Ja tosiaan kaikki videot mitä mä tästä autosta kuvailen, niin ne on mulla tosiaan sitten tarkoitus niin kun julkaista aina selleen pienissä sykleissä, että ei silleen että kuukauden välein yksi video, että mieluummin silleen, että viikossa yksi video kuukauden ajan ja sitten taas pientä paustia ja sitten lisää. Mutta yritän mahdollisimman aktiivisesti tehdä kun vaan mahdollista. Nyt on pikkasen nämä kiireet rauhoittanut. Ja tosiaan tässä nyt on tämä Museo Fiesta. Siinä ei ole ovea paikallaan, ei lokaria paikallaan, ne on irroteltu jo kauan aikaa sitten. Ei nyt ihan kaikkea vielä kummiskaan paljasteta. Siellä on pellin alla kone, vai onko, sellaista irroteltiin viimeksi. Ja sitten mulla on täällä tämä kuskin puolen ovi. Mä oon siihen justiinsa levittänyt pikkasen kittiä, sitä saisi alkaa hetken päästä pikkasen hiomaa. Ja tosiaan kun saadaan tätä Fiestaa tehtyä, niin mulla on myös muita videoideoita, mitä tässä pitäisi pikkasen alkaa tekemään, eli täällä mulla on vähän uusia työkaluja tullut osteltua, niin mä ajattelin työkaluista alkaa tekemään sellaisia täysin puolueettomia testausvideoita, että ihan vaan sen puolesta, että tiedätte sitten mitä ostatte, etteikä tulisi ostettua aivan täyttä roskaa sitten itse. Ja tässä nyt on ainakin yksi mahdollisesti ensimmäisen työkalutestaus videon aihe, Dewalt Rälläkkä. Ja näistä sitten tarkempia tietoja, hintoja yms niihin työkalun testausvideoihin, sieltä löytyy tällainen paineilma letkukela, ja täältä mulla löytyy sitten kans muutamia uusia työkaluja, siellä on vähän rolokkia ja katkaisuaikakonetta. Tuolla on myös tommonen paineilma epäkesko, niistä sitten myöhemmin lisää, ei näytetä vielä kaikkea. Mutta työkalun testausvideoita, niitä kans teen sitten aina välillä, niille ei mitään säännöllistä julkaisurytmiä koskaan ole tulemassakaan. Ja Fiestaa pitäisi tosiaan nyt jatkaa ja yhtä autoa, multa on kyselty todella paljon, että mitä,
mitä sille autolle kuuluu ja koska siitä tulee lisää videoita, niin eiköhän käydä katsomassa sitä. Joo, eli osa varmasti arvasikin jo, että mistä autosta puhutaan, ja varmasti odottikin ehkä jonkin verran tämän auton näkemistä. Tästä mulla on tullut todella paljon kysymyksiä, että koska tätä autoa jatketaan. Rehellisesti sanottuna en tiedä, mutta tää auto on tosiaan siinä kunnossa, että nyt jos siellä olisi akku paikallaan, niin mä saisin tämän heti päräyttää tästä käyntiin. Ja tämä on niin kuin koriltaan paljon pienempi projekti kuin Fiesta, puhumattakaan Mazdasta. Mazda oli aivan älytön projekti niin kuin korin puolesta. Fiesta on siinä vielä, että se on helppo, mutta tässä autossa ei juuri mitään pitäisi olla. Joten säästetään tälle pikkasen omaa aikaa sitten, että tämän kanssa ei ole mikään kiire tätä tehdä. Ja tämä tosiaan niin tehdään tästä kans ihan museokuntoinen auto sitten. Se on nyt täällä, viime vuonna mä vähän ehkä lupailin, mutta en kuitenkaan pitänyt lupauksia, että tätä olisi päästy jo tekemään. Harmikseni en kerennyt tähän perehtyä, vaikka itsekin olisin kyllä todella paljon halunnut tätä päästä jo tekemään. Mutta tehdään Fiesta pois alta, ja tämä on kyllä sitten ehdottomasti seuraavana projektissa. Ja kun tätä on siis aloitettu jo silloin aiemmin, niin kyllä tämä ehdottomasti tehdään sitten tämä auto. Ja en uskalla sen takia luvata, että koska mä tätä autoa jatkan, koska tämä tilanne, mikä tässä juuri nyt on meneillään, mulla on inttiä tulossa sun muuta, niin sieltä päin ei paljon sitten videoita kuvailla, eikä ehkä viikonloppu lomaakaan tuhlata pelkästään autovideoiden kuvaamiseen. Ja intin jälkeen mulla olisi pikkasen sellaisia etäisiä suunnitelmia jo pikkasen noitten työtilojen päivittämiseen, missä näitä autoja on nyt tehty. Niin jos sellainen työtilapäivitys tapahtuu sitten, niin tämä auto tullaan tekemään sitten uusissa tiloissa, kunnon tiloissa, lämpimissä tiloissa, valoisissa tiloissa, aivan alusta loppuun. Ja sitä mäkin kyllä odotan aivan valtavasti, että kaikki, joka on tätä Citroen BX-projektia seuraillut, niin ei mitään hätää, videoita on tulossa, mutta joudutte valitettavasti vielä jonkun verran tämän auton tilanteesta odottamaan. Täältä löytyy tätä vania. Sen mä oon sullonut aivan täyteen kaikkea varaosaa, mitä on tullut kerrytettyä varsinkin tuosta Fiestasta, kun sen purin tuolta, ja ei viitti nyt ihan liikaa paljastaa, mutta mulla on tosiaan tuohon PX:n jälkeenkin sitten GTI-PX:n jälkeinen projekti valmiiksi jo hommattuna. Tästä löytyy tällainen auto. Tätä sitten odotellaan, kun päästään tekemään. Jos joku tästä lampun kuviosta tietää, mikä auto tämä on, niin onnittelut sinulle. Näitä ei ole tällä hetkellä Suomen liikenteessä 6 kappaletta. Tämäkään ei ole liikennekäytössä. Ja näitä multa löytyy itse asiassa 3 kappaletta. 3 kappaletta, joten tällainen todella makoinen projekti on tulossa heti GTI PX:n jälkeen. Mutta ei puhuta niistä vielä tässä vaiheessa yhtään enempää. Joo, eli takaisin tallilla, ja eli nyt käydään vielä lyhyesti läpi, että mitä kaikkea tältä mun kanavalta on nyt
vuoden tai vähän reilun vuoden sisään odotettavissa. Eli ensimmäisenä niin tehdään tämä Fiesta-projekti valmiiksi ja museoidaan tämä. Se toteutuu luultavasti nyt tulevan vuoden aikana. Se on ehdoton tavoite, tässä on niin vähäsen enää jäljellä. Sen jälkeen mulla sitten alkaa Intti. Siinä tulee jonkunlainen sitten hiljaisuus tälle kanavalle. Mutta Intin jälkeen sitten niin on odotettavissa ehkä jonkunlaista työtilojen muutosta. Ja silloin on sitten tarkoitus saada oikein kunnolla tämä kanava uudestaan käyntiin. Sen jälkeen otetaan BX-työn alle ja sitten mulla on vielä pari sellaista tulevaa projektia. Ja totta kai niitä sitten kertyy vielä lisää koko ajan. Ja sillä tavalla. Ja sitten työkalun testausvideot. Niitä olisi tarkoitus alkaa kans väsäämään. Ja mä toivon, että niistä tulee olemaan teille ihmisille, jotka mun videoita katsoo, niin hyvin paljon apua. Ja tosiaan aivan täysin puolueettomista tullaan tekemään niitä. Ei suosita kenenkään työkaluja. Mutta valitettavasti mulla ei tule olemaan sellaisia videoita, että mulla on hirveän paljon verrokkeja niihin työkaluihin, joita mä testaan, niin on. Mutta lähinnä se, että etsitään niistä niiden heikkoja kohtia ja tarkastellaan sitä laatua, että onko ne oikeasti sen rahan arvoisia, mitä niihin pitäisi maksaa. Ja kannattaako niitä oikeasti ostaa. Ja jos ostaa, niin mikä on se käyttöaste sille työkalulle. Ja hei! Ei ole enää pitkä aika, kun mä valmistun koulusta ja pystyn sanoa itseäni jo valmiiksi autoasentajaksi. Niin sen jälkeen sitten mä alan editoimaan niitä videoita ja julkaisemaan niitä tästä Fiesta-projektista. Ja työkalujen testausvideoita siinä sitten ehkä ohella tai niiden projektivideoiden jälkeen. Ja yksi video, mikä mulla on myös ajatuksissa tehdä monien muiden ohalla, niin mulla löytyy siihen video on aihe täältä pihapuolelta, joten eiköhän mennä katsomaan. Oi oi oi, siinä se on. Ei pakko 323 näkynyt sitten mun videoilla yhtään sitten sen jälkeen, kun tästä on projektijaksot saatu päätökseen, mutta kyllä se multa edelleen löytyy. Tämä on siis tosiaan mun ensimmäinen auto sen jälkeen, kun mä sain ajokortin. Tai ensimmäinen auto, kun mä sain ajokortin. Ja tätä en todellakaan ole myymässä, joten tästä mulla on tulossa esittelyvideo, niin kaikki pääsee näkemään, että minkälainen auto tästä on tullut. Ja tosiaan pidetään tästä sitten sellainen oikein kunnon esittely. Tuokio, käydään moottoritilat läpi, sisustat läpi, alusta läpi, auton ajo-ominaisuudet läpi, aivan kaikki. Ja voitte kuvitella sen vaikka myyntiesittelynä näin vanhalle autolle, se video, mikä tästä tullaan tekemään. Ja sen mä teen heti kun säät paranee ja tulee oikein kesä ja vehreys ja kaikki lämpö, niin on sitten oikein mukavat olosuhteet kuvailla tästä Mazdasta jotain kaunista videota. Joten hei, siinä tallipäivitys 2021. Ja tosiaan, Fiesta-videot tulee YouTubeen heti kun mä kerkeän niitä ruveta editoimaan ja latailemaan sinne. Ja pistän niistä tosiaan viikkoa ennen julkaisua, niin pistän ilmoituksen, että hei, nyt kanava on herännyt ja videoita tulee taas YouTubeen. Ja mä alan tästä kuvailemaan aika lailla aivan pian uutta Fiesta-videota, ja tämä ovi liittyy vahvasti siihen videon aiheeseen. Ja niitä on sitten odotettavissa. Ja toivottavasti tallipäivitys 2022 päästään tekemään aivan uudesta tallista. Tai ehkä niistä uusista työtiloista. Mutta se nähdään sitten. Ja se on tosiaan näihin uusiin Fiesta-videoihin asti. Morjens!